Lappalaisen Niko Tipitec Oy:stä ja mä olen koulutukseltani talo- ja energiatekniikan insinööri ja toimin Tipitec Oy:ssä kiinteistöpuolen projektipäällikkönä. Tipitec urakoi ympäristöystävällisiä ja energiatehokkaita lämmitys- ja jäähdytysjärjestelmiä. Talotohtoriin me päädyttiin alun perin sillä tavalla, että Kaukura Oy lanseerasi Jäspi LTO-konseptin. Sitä kautta tähän Jäspi LTO-konseptiin kuuluu automaatiopalvelut talotohtorin kautta. 2016 me urakoitiin ensimmäinen poistoilman lämmöntalteenottojärjestelmä Jäspi LTO:lla ja tätä kautta sitten tutustuttiin Enermix Oyn talotohtorin automaatiopalveluun. Tässä vuosien varrella tietenkin nyt yhteistyö on kehittynyt ja valvomopalvelut on kehittynyt, että tälläkin hetkellä ollaan maalämpöjärjestelmäkohteessa, missä on talotohtorin automaatio. Talotohtorissa ehdottoman hyvä on prosessikaaviot, millä tavalla ne siellä valvomopalvelussa näkyy. Ne ovat helppolukuisia ja niitä on helppo muokata myös aina niin kuin eri kohteisiin sopeutuvaksi. Sekä energiasäästöraportointi, joka automaattisesti joka kuukausi tulee palveluun, niin antaa sitä faktaa meille, että miten nämä järjestelmät on toiminut. Sitä ollaan saatu kiitosta myös niin kuin meidän puolelta sekä myös sitten loppuasiakkailta, kuten isännöitsijöiltä. Se luo semmoista turvaa ja luotettavuutta loppuasiakkaan suuntaan. No Enermixin kanssa yhteistyö on pelannut niin kuin hyvin alusta asti. Oikeastaan voidaan sanoa, että moitteettomasti. He palvelee meitä erittäin hyvin ja vastaa meidän yhteydenottoihin nopeasti ja sitä kautta jokainen kohde ollaan saatu ajallaan valmiiksi ja sekä sit viritystyö sen jälkeen niin on ollut hyvää ja ollaan päästy hyvään lopputulokseen. No Enermix on ylipäätään mutkaton yritys, eli heidän kanssa on erittäin hyvä toimia ja haluavat puhaltaa yhteen hiileen meidän kanssa, jotta sitä loppuasiakkaalla on paras mahdollinen etävalvonta tai lämpöpumppujärjestelmä. Kyllä voin suositella talotohtoria ja etenkin urakoitsijoille ja asiakkaille, jotka painivat lämpöpumppujärjestelmien kanssa ja haluavat siihen hyvän valvomopalvelun sekä energiansäästöraportoinnin. Heille ehdottomasti talotohtori.